Kato. Kato. Kato minua. Oho, osoita se. Kato mua. Normaalisti mun pitää 3 kertaa vääntää sillä sivulla. Oi, mä hittasin sitä, let's go! Ammutta niinku samalla tavalla, kun sä tota, pelaisit oikeesti niinku sotapelissä, painat niinku L2 se tota, sillä tähtää. Joo. Sitä R2 se ampuja, hieno. Sanokaa niinku terveydeksi. No niin, katsotaan kun pro mikki on soittu. Vittu, nää on hyviä. Häksit täällä. Häksit täällä. Olet sä oikeesti vaan hiljaa? Joo. Ei saakeli! Vasta nyt sä toivat, että ei saatana, ei näin enää pitänyt mennä. Tuliks muokkis oikeesti oikealla kolla? Ei. Ei, tää on oikealla. Tää jos on musta murkita. Mikä on enemmän tappuja, mitä meillä muilla, niinkö meidän porukassa? Nyt alkaa pikkuhiljaa veittämään. Ei! Mikki sä katsot tappua? Ai! Ui! Tässä oli hyvä video, kun melkein mikään huutamista vaan. Mietin, kun me kiusataan näitä, kun nää jotkut pelaa tätä ihan tosissaan tätä. Tuo on varmaan tuo Zoomer ja Lolikki, kun pelaa ihan tosissaan tätä peliä. Ja sitten me vaan kiusataan, kun Mikki pelaa Xbox-ohjelmalla. Mä en osata tosissaan ja jne. Siis mä en edes tiedä, mitä tää mun nimi tarkoittaa venäjäksi. Tai niinkö, mitä tää tarkoittaa. Tää tarkoittaa, että en mä voi sanoa sitä videolle. Oi! Tuo on ihan sama teksti. Mä niin, minkä tää kompi kärrä, niin sitä maksaa sen 50€, että miten sä oot nyt suorittaa sen maksu. En mä tiedä. Niin! Oliks tää mikki... Isi maksaa! Oliks tää mikki, jos se hauskat kompit vai tota... Arta, alko muuten äkkäämään. Niin, alko. Ai, joo. Jää, katosi. Ei tällä aseella oo suppaa, vai yksi auta. Auta! Pitäisikö... Niin on auto alkaa äkkiä. Pitäisikö mun pitää laittaa häkit päälle? Laita. Ei. Paavetsä, mulla on enemmän tappaa kuin sulla. Miltä nyt tuntuu? Ei kiinnosta. Kuulostin niin masentuneelta. Ei kiinnosta. Sä oot puuko selkää, mitä nyt tuntuu? Aha, se on Mikki, sä sai sen sun autosnipers. Nyt nice. On loppeni pilalla. Mikki, on 3. Et varmana pelaa ohjaamme. Pelaan! Net pelat on huomaa. Mikki, arvaa mitä. Vaan Mikki, kun ihmiset pelaa ohjaamilla, sä pelat näppäimistöllä hiirellä. Enpä pelaa! Mitä vittu? Varmasti pelaa. Kato, kun mä rektaan. Tapaa mä nyt 2. Just vielä spektävä nukkoi ympyrä. Mä haluan vielä ainakin yhden tapan. Pavel, se mitä? No mulle kävi taas se sama juttu. Mikki, nyt kuuntele, kun mä selitin se tarkkaaksi, että silloin kun sä striimasit päivänä, sä et kuunnellu. Kuuntelin. Kuuntelitko? Kyllä. Aijaa. Nyt siis, siellä varmaan... Sieltä pistelee! Et sä voi vaan pelaa ohjaimella oikeesti. Tämä on totuus. Pitäisikö vaan... Pitäisikö, Mikki, sulla laittaa Guinness World Records? Best CSGO controller player. Mikki oma tiimi näistä... Konsolipelaa. Joo. Ei se voi olla konsolipelaa, se voi olla controller playerista. Niin. No ihan sama. Oikein, oletko nää nähnyt sitä siellä huoli? Ei saa. Niin. No varmaan karkas on, minä tiedän, mutta siellä se oli.
Siinä se on Mikke. Ota tapassa. Siinä on botti. Onko oikeesti? Oh, hei, hei, hei. Se oli flikki. Tois breikaan tuolta Mikellä on kumminkin 6-0-13 koodereita vastaan ohjaimella. Oh, tuliks aimbotti sieltä? Voi vittu. Mikke, tule botti! Ahani! Oh! Et varmaan pelaa ohjaamaan. No kyllä, pääs. Report! Jatketa reporttaa sua, kun me pelaa ohjaimella. Oi Jeesus. Mikke. Siellä on scoutti ihan saitella hääkeillä. No niin, nyt, nyt lähti, nyt lähti. Ihan sama mitä te mietitte, nyt lähti. Miten mä voin ottaa botin? Paina öötä. No ohjaimella ei ole. Paina äkkiä, mä tiiin. En mä voi. Älte. Y, mä en tiedä onko se Y. Mitä hajua? Ei. Näette mikä? Ja yks tulee siitä. Se on häkkäri, ampunut sen läpi. Kuku! Kun mä katson jotenkin peistejä, kun mä ei pyöri. Pakko klutsaa, mä haluan vielä pelata. Mulla oli 10 tappoa ohjaimella. Enemmän kuin täällä Ituprolla. Ja se on nimi ja se mukaan pro. Mikki, mennäänkö uuteen? En mä kerki, pitää katsoa ensimmäinen. We'll be right back.